Otetaan. Isäntä on. No isäntä on tässä. Mä nähtiin sen oveissa Vihtiputaan. No niin, terve. Kun mä mietin, Saarijärvi, Äänekoski, Jyväskylä, Jämsä, Petäjävesi ja nyt täällä. Me on tossa Me on jännätty tuossa, meillä on yksi emo tuolla, joka olisi pitänyt vielä poikia tässä just, mutta saattaa mennä, että menee tämän vierailu ohi, niin mä ajattelin, että olisi tehty Timo Soinista kummi, mutta kaikesta huolimatta saat keksiä iillä alkavan nimen joko tyttölehmälle tai poika Sonnille. Joku semmoinen hyvä, ei mitään varsinaista ihmisen nimeä, mutta joku oikein hyvä, joka liittyy. Joo, saat miettiä kelaa sitä. Joo, hyvä. Tämä on siis Multian kuntaa ja Tarhapään kylää ja Soutujoen kylän osa. Ja tämä Soutujoen alue tästä tonne 3 kilometriä ja tonne 3 kilometriä on lähes kaikki niin evakkokarjalaisten raivaamaa aluetta. Ja tässä on muutama noita rintamamiestaloja, mutta loput on, kaikki on karjalaistaloja. Samaten myös tämä meidän talo. Ja tämän talon juuret menee tonne Laatokanrannalle. Tuo MTK on silloinen Keski-Suomen puheenjohtaja sanoi mulle, kun kysyin, että liittyykö Suomi EU. Voi emäntä pikkunen, ei, olin pienempi silloin, ei tarvitse pelätä sitä, ei Suomi liity EU. Mutta mun täytyy nyt sanoa, että onneksi me ei uskottu sitä. Eli me on nyt vasta rohjettu rakentaa, 2004 on tuo meidän nautakarjakasvattamo rakennettu. Ja meidän kanala on edelleen siellä, missä Olli on syntynyt, siellä kotona tuolla 5 kilometrin päässä. Mutta meillähän tämä suurin ongelma on tässä kananmunan tuotannossa. Eli kun Suomi on pantu keskeltä keinotekoisesti poikki. Eli me, jotka olemme täällä eteläpuolella tätä rajaa, tämmöiset suoramyyjät, jotka myyvät suoraan kauppoihin kananmunia, meidän on ollut pakko muutama vuosi sitten rekisteröityä tuon munapakkaamon pitääksi. Eli meillä on pakkaamopakko, jota nimeä me käytetään. Meillä on siihen taas yksi numerosarja olemassa siihenkin hommaan. Ja me joudutaan sitten nämä munat kaikki lajittelemaan ja läpivalaisemaan ja leimaamaan ja pakkaamaan ja sitten vasta saadaan viedä ne kauppoihin. Mutta tämän rajan pohjoispuolella niiden ei tarvii. Siellä suoramyyjät saa viedä aivan suoraan ilman leimaamista, ilman mitään muuta, niin kuin mekin tehtiin ennen sitä. No se on Pihtiputaassa menee, Pihtiputaan yläpuolella menee raja. Että kun me vaan nyt satumme tähän vaalipiirialueella on eri säännöt. Joo. Niin mutta muuten me nyt tässä yritetään edelleen kaikesta huolimatta jatkaa. Se on ihan lohdutonta, kun ajattelee, miten paljon tietää tiloja, jotka on lopettaneet ja ihan hyviä tiloja, jotka on aivan ei mitään pieniä ja tämmöisiä, jotka olisivat jollakin lailla huonompia jonkun toisen silmissä, mutta se vaan, että meillä menee nyt niin suureksi tämä maatalous, että ei kerta kaikkiaan enää ei pysty kilpailemaan suoraan sanoen tuolla enää suoramyyjäkään hinnalla esimerkiksi. Me ei voida myyä samoilla. Mehän myyvää totta kai, meidän munat on kalliimpia, meillä on suurempi työ siihen kuin joku pakkaamomunien kanssa. Mutta nyt meillä tulee sitten nähtävästi vuodenvaihteessa semmoinen tilanne, että me mietitään, että lopetetaanko kanalla vai jatketaanko. Minne ne menee? Ne menee kauppoihin 70 kilometrin ympyräsäteillä täältä Suolahti, Ähtäri, Keuruu, Multia. Joku hakee ne ja sitten... Me viedään itse. Te viette Joo, itse? me viedään itse, joo. Me kuljetetaan itse, että sekin on tässä. Kyllä meillä 24 tuntia tulee monesti täyteen päivässä. Te kaksiko tätä pyöritetään? Kahdestaan pyöritetään. Mutta ei tämä meille ole ongelma, tämä työnpaljous, niin kuin mä oon tässäkin kirjoittanut. Joo, vaan se tämmöinen kauhean henkinen paine siitä, että kun et tiedä, jos se harja on väärässä paikassa, kun tulee joku hygienikko tarkastamaan sitä munapakkaamua. Niin hyvänen aika sentään, niin voi olla, että se on kärjistetty asia, mutta se aivan tosissaan voi näyttää meistä viljelystä sille. Siitä voi mennä 2, 3, vaikka 5% kaikista niistä tuista, jos yksi asia pettää. Jos korvamerkkejä puuttuu, molemmat korvamerkit puuttuu naudalta ja tulee tarkastaja, niin voi mennä se 5% kaikista tuista. Ja meillä kun on vielä 2 tuotantosuuntaa, niin silloin Paljonko teillä tätä nautaa? No meillä on tossa nyt, katoin, kun ne on vähän eri ikäisiä, nyt on syntyneet lasketaan mukaan, niin siellä on 72 ja sitä 73 odotetaan nyt. Ja sitten kanoja on noin 2000. Joo, kuinka nopea kierto se on, kun se nyt syntyy, niin koska se lähtee korkealaitossa? No sonni yleensä se on semmoinen 18 kuukautta 20 kuukautta, riippuu sitä, että kuinka paljon meillä ehkä menee se 20, koska me syötetään omaa viljaa ja heinää, niin silloin meillä ei ole sitä semmoista oikein voimakasta täysrehua kaupasta. Jos sillä syöttää, niin varmaan se 18 kuukaudessa sonni on. Semmoisen 20 kuukautta mäkin EU:ssa kestin, että se on semmoinen mullinen liike.
Joo, toihan ei lopu toi säätäminen mihinkään. Niin. Siellä on sitä varten kymmeniä tuhansia virkamiehiä, jotka säätää uusia. No justiin joo, tätä mä juuri sanoin, että kun... Tai onko sillä olemassa joku katto, joku raja, niin kuin päästöraja, niin näillä lailla tai säädöksillä euron mutta kun nämähän on monesti semmoisia kotikutosia. Mä tiedän, että kun nyt on vaikka hän lähteekin ja menee seuraavalle tilalle, niin se on hyvä kuitenkin seuraavallekin, jos on kaupunkilainen, tietää, että täällä Suomessa vielä on tätä katoavaa kansanperinnettä. Mutta se, että kun aina puhutaan hirveän paljon siitä, että viljelijät saa semmoisia tukia, mutta kukaan ei puhu siitä, miten hirvittävästi tähän tarkastusrumpaan menee rahaa. Siis se oli niin kuin vuosi sitten vissiin 15 uutta läänieläinlääkäriä tarkastus. Ihan näihin yllätystarkastuksiin, että tullaan yllättäen tuohon, että nyt te lähette. Ei vaikka mitään. Meidänkin olisi tässä justiin syksyllä pakko ollut lähteä, oli just Kanalasta tultu ja olisi pitänyt lähteä tarkastajamatkaan Kanalaan. Me sanottiin suoraan, että me ei nyt lähetä. Onko siinä ihan viranomaisvieri mielivallan tunne? No kyllä siinä on ihan kieltämättä semmoinen, että niin seuraava aste on se, että jos ei nyt poliisit enää riitä, niin seuraavana tullaan armeijan kanssa. Tämä ei ole vapaamaa. Just näin se on. Tämä on diktatuuri. Joo, siis tämä on ihan uskomatonta, että miten tämä tämmöiseksi pääsi menemään. Miten te, niin kuin nämä tukihakemukset, teettekö te itse? Itse. Ei voi kuvitella, koska jos vaikka teettää toisen, mä nyt on opetellut ne ihan siitä alusta lähtien. Mä käyn joka kevät sen saman rumpan läpi ja opettelen Aasta Öhön. Ja yritän tehdä. Mun täytyy sanoa se, että meillä on kyllä niin hyvä maataloussihteeri meidän kunnassa, että jos mä en ymmärrä laittaa sitä aata oikeaan paikkaan, niin ihan varmasti se tietää, mihin se pitää laittaa. Että se on hirveän hyvä tuki ollut näiden vuosien aikana, mutta kyllähän se nyt rutiinilla jo menee, jos ei tule jotain uutta. Paljonko se teettää, niin kun, onko sä arvioinut, minkä verran tunteja? Niin. No siis, enhän mä hirveän laskea suoraan sanoin. Se on ainakin se varastettu tunti sieltä seuraavasta päivästä. Mä ajattelinkin, että jos on ollut semmoinen tilanne, että olisi ollut pitempi aika täällä, niin mä olisin ottanut ne kaikki kansiot mukaan. En mä niitä olisi varmaan ihan tähän saanut, mitkä mulla on ne kansiot, mihin kaikenlaista paperia pitää kerätä. Ja sitten vielä loput on tietokoneella. Joo, ja sitten se on 20 000 sivua. Niin. On suurin piirtein EU-maatalouden säännökset, että siinä täytyy olla melkoinen kerperus. Siellä on jopa myös uutta löytyy. Joo. Kuka ne pystyy hallitsemaan kaikki? Ei kukaan, siis se on aivan Ei, mutta siis kauhean mutta sen oli huomannut suomalaista virkamiestä, että kyllä Neuvosto-Suomikin olisi varmaan hyvin onnistunut. Kyllä virkamiehet on niin tehokkaita Suomessa. Joo. Siis se on ihan totta. Mä oon joskus ajatellut, että insinööri on se kehityksen huippu. Mäkin ajattelin, että se ei ole ammatti, vaan diagnoosi. niin mä ajattelin, että tää liittyy vähän samaan sitten. Että Mutta niin osaanko mä nyt sitten varsinaisesti, että päästään kunniavieras itse puheeseen, mutta niin mä nyt kuitenkin sillä lailla toivotan kaikki tänne vieraat ja kunniavieras ja ehdokkaat tervetulleeksi ja Osama på svenska, välkommen. Mä oon ollut ton EUn galeriorjana siellä ja 20 kuukautta tai 22 kohta tai niillä main. Niin sehän on iso asia, mikä sieltä tulee nyt 2013, tämä CAPin uudistus, Common Agricultural Policy, yhteinen maatalouspolitiikka. Ja iso lohtua siinä ei ole sikäli antaa, että mitä sieltä tulee muuta kuin se, että pitää tapella aivan penteleesti sen puolesta, että meillä voitaisiin kotimainen elintarviketuotanto säilyttää. Ja koska se on ihan hullu maa, joka antautuu vieraan leivän, viljan, lihan varaan. Mutta kyllä tämä on vakavasti otetaan. Mä näin ton tekstin ja luin sen tuossa Karstula ja Saarijärven välillä. Kyllä jossain vaiheessa tulee niin sanotusti mitta täyteen. Ja mä tiedän sen, että jos tämmöiset savut lakkaa, niin ne ei muuten aukee. Ja tää on se vakava asia, että jokainen tila, joka lopettaa lopullisesti, ainakin tällä tietoa. Sen niin kun toivoisin, että me päästäisiin tässä maassa vaalituloksesta riippumatta siihen, ettei tarvitsisi sellaista peliä käydä niin kuin maatalouden ympärillä, että kadehtia sitä, joka tuottaa ruoan pöytään. Koska mä voin sen verran sanoa, että mä uskon, että te teette pitkää päivää, jossa ei ole mitään työaikaa eikä työtunteja. Ja tää ei pyöri muuten. Mä voin senkin sanoa, että jos mä tekisin 7 tuntia 15 minuuttia 5 päivänä viikossa, ei tämmöisiä vaaleja tarvitsisi käydä.
Eli tämä on se myöskin elämäntapa. Ja niin kauan tietysti sitä kovaakin rokkoa kestää, kun tuntee tekevänsä sellaista, mikä on arvokasta ja tuntee, mistä itse saa jotain. Mutta niin kuin näette, niin mä oon sekä syönyt lihaa että kananmunia. Ja kiitos siitä, että teette molempia. Kiitos. Joo, mä oon lihasyöjä ja heteroseksuaali. Mua on siitä paljon myöskin kehuttu, niin täytyy pysyä linjalla. Mutta mulla ei mitään isompaa puhetta siinä ole pitää muuta kuin sen, että tulen huolehtimaan siitä, että se ryhmä ja ketkä meistä nyt sinne menee, niin pidämme suomalaisen viljelijän puolta. Ja taikureita emme ole, ja te tiedätte sen, mutta oikealla asenteella ja itsenäisellä luovalla työllä, yksilöllisellä tuotteella ja tavaran laadulla pärjätään. Ja sitten mä mielellään kyllä näkisin pari eläintä, jos mahdollista. Kiitos. En pelkää, en. Joo, ei. Joo, ei. Terve. Joo, mun oli pakko nyt tulla. Mä jätin lapset, meillä on sellainen pari kuukautta vanha pieni poika, niin imetin ja jätin, kun mulla on mennyt tää ohi, kun eihän mä ehtinyt katsoa nettiä ja muuta, että sä oot tulossa. No niin, hyvä. Niin, Harin kanssa äsken puhui ja Harri sanoi, että niin, että Timo olisi täällä, mä oota hetki, mä tulen. No niin, tulen heti. Hyvä, hyvä. Loistavaa. Onko se Olli? Aina tulee naisia Omat saa. Mulla on nyt, mä yritän hyppiä. Kato, siellä imetään just maitoa. Sehän oikein sopivasti antaa. Tää on ehdottomasti sitä, että koko Suomi asuttuna ja puhdas kotimainen ruoka. Ilman muuta. No nyt tässä vielä me joudutaan käyttämään. Tää kuuluisi kokonaan oli sitten kuuluisi näiden lihanautopuolelle henkilö. Ei kun nämä että nää ei ole lihantarjoa. Joo, nämä pysyy kotona. Paremmin ne pysyy tässä kotona, kun on tuttu ympäristö. No ja nyt on vaan niinku tavallaan täytynyt vaan ylläpitää tätä, että me nyt päästäisiin siihen. Voi mennä vaikka 3%, 5% kaikista tuista. Mä oon ymmärtänyt näin, että siihen lasketaan sitten koko tukipotti varmaan, siitä voi mennä. Se on hirvittävän iso summa, jos ajatellaan sitä. Mutta sitten nyt tämä EU-direktiivit, ne tuo siis, se on, mä en tiedä, onko se pelkoa, mä en tiedä sille sanaa sille. Mitä sä ajattelet? Aamulla heräät, joka aamu tuntuu siltä, että mä oon rikollinen. Sanotaan vaan, katsotaan mistä rikoksesta tänä päivänä syytetään. Siis tämmöinen tunne tulee ihan kerta kaikkiaan välillä. Perussuomalaisilla on semmoinen ote, koska täällä on hirveän paljon näissä ehdokkaissa semmoisia, että ne on vielä ainakin tässä vaiheessa täällä meidän tavallisten ihmisten tasolla. Että ne vielä niin kuin ymmärtää, mitä me puhutaan. Mutta en tiedä, kun ne mistä tulee kansanedustajia, että käykö niinpä, että sitten me ei enää ymmärretä, mitä ne puhuu. Mutta se mä sanon tuosta Simo Soinista, että mä oon kuullut niin hirveän monen just sitä puhuvan, ja ihmettelen sitä, että ensinnäkin että tavallinen kansalainen ymmärtää. Siis Timo Soini sanoo aina sen, mitä hän tarkoittaa, ja sitten sen ymmärtää, mitä hän tarkoittaa. Mutta sitä mä oon ihmetellyt keskusteluissa, että minkä ihmeen takia Timo Soini ei anneta koskaan puhua loppuun. Aina hyökkää, toimittajat hyökkää päälle. Sitten jos on näitä muita poliitikkoja sinne ympärillä, ne hyökkää yhtä aikaa päälle. Ja ihan just tänä päivänä yksi tuttu rouva soitti ja kysyi, että hänen piti tulla tänne, mutta kun ei päässyt tulemaan, niin sanoi, että sitä hän on ihmetellyt, että hän olisi tullut niin mielellään kuuntelemaan, että olisiko hän kerrankin saanut kuulla, mitä Timo Soini sanoo, ihan loppuun asti.